Ce film est basé sur les événements réels. Le film consiste en documentation, interviews et pensées réalisées pendant un seul week-end. Attention, ce film est déprimant. Tuntuu tosi pahalta, kun ei ole ketään, kenelle puhuisi. Mä toivon, että mä joskus löytäisin hengenheimolaisen, jolle mä voisin purkautua ja jonka kanssa mä voisin käydä syömässä kaupungilla. Ja tekisin ihan kaikkea. Mutta mulla on kauhea ihmispelko ja mä en voi mennä puhua ihmisille. Mä pelkään kaikki ihmisiä melkein. Lapsiakin. Mä luulen, että ihmiset kyllästyis muhun aika nopeasti. Mun elämässä ei tapahdu silleen kauheasti. Sitten mä kai valitan aika paljon. Mä tiedän, musta tuntuu, että ihmiset, kun ne huomaa sen, niin ne ei ole kiinnostunut musta ihmisenä. Ja sit tuntuu tosi kälyseltä, kun ei ole kavereita kerta kaikkiaan. Kai mä oon vähän tämmönen sivusta katsoja. Mä seuraan, kun muut elää ja rakastuu ja käy elokuvissa. No mulle tuli porukaiden kanssa ongelmia, etenkin Ukon kanssa. Ne ei oikein ymmärtänyt mua eikä tukenut mua tarpeeksi ikinä. Murkkujas mä olisin kaivannut hirveästi tukea, kun mulla oli kauhea tunnekuohuja. Sitten kuviot kävi muutkin ahdistaa kotikunnassa, niin mä päätin lähteä kaupunkiin. Sitten mä kiertelin ensin kaupungilla pari päivää kauheessa depiksessä ja etin töitä. Ja sitten mä sain töitä tässä rullalautaliikkeessä siivoajana. Mä oon ollut tähän työhön ihan tyytyväinen, että tässä ehti ajatella kaikki asioita työn lomassa. No, ei siivous nyt mun mielestä mitenkään niin huopoa hommaa ollenkaan, että saa olla ihan oma itsensä vaan, kun siivoilee siellä, hoitaa omat asiansa kunnolla. Toista se olisi, jos olisi jossain vaikka McDonald'sissa tai Tiimarissa, niin siellä pitäisi koko ajan olla hymyssä suina asiakkaille. Et mä en oo sitä hymyilevää sorttia oikeesti, niin mä tiedän. Se on hyvä tässä ammatissa. Välillä kyllä tekee niin kuin tosi häijyä, kun joku tulee pokerinaamalla heittää jotain hävyttömyyksiä, mutta sitten joskus tekis mieli sanoa vastaan jotain tosi terävää, mutta sitten menee aina sisukaulaa loppujen lopuksi, kun ei ole muutenkaan sitä hirveä rääväsuisin sorttia, mitä on. No välillä tulee mieleen, kun on tuolla lakasemassa jotain käytäviä, että onkohan se nyt ihan täysjärkinen, kun tällaista hommaa tekee. Nyt nuorena pitäisi olla maailmalla matkustelemassa ja mä oon vaan täällä siivoilemassa. Mut sit tulee pommo kumminkin taas heittää, että menet taas pesee noin vessat, niin ei siinä enää pahemmin ajatella tommosia turhia. Työ se on kumminkin kaikista tärkein mulle. No viimekin perjantaina niin mä olin kotona kanssa ja luin tuota Franz Kafkan Metamorfoosi-kirjaa. Se on mun mielestä niinku tosi hyvä. Mä ahmin sitä aika pari tuntia ja todella eläydyin kaikkiin niihin roolihenkilöihin ja ajatusmaailmaan, kun Praha 30-luvulla oli jotenkin mun mielestä niin piristävän tuntunut tähän nykypäivään verrattuna. Ja
sitten tuli kumminkin kauhean depis. Pää oli ihan täynnä kaikkia kysymyksiä, että miksi mä elän ja kaikkea tällaista. Niin. Sitten mä olin loppuillassa niin sekaisin, että mä päätin, että itsari puhelimeen. Ja sitten siellä kumminkin joutui jonottaa kun 20 minsaa, niin mä sitten nukahdin siellä puhelimeen. Heräsin sitten lauantai ihan uutena ihmisenä taas. Niin, että mä en kyllä ole mikään kauhean naisten nieliä, että noi yhden illan jutut ei ole mua koskaan hirveästi kiinnostanut. Että onhan se ihan hyvä käydä jossain ravintolassa, mutta onko sieltä nyt pakko aina joku nainen iskee mukaan, että ei semmoinen kiinnosta mua kauheasti. Et kyllähän tutustuu ihmisiin voi, mutta ei mitään se olisi kauheat yrittämistä heti ekalla kerralla. No, tuo mun terapiaryhmässä on yksi semmoinen tosi tomera tyttö, niin mulla on jonkin aikaa jo ollut sen kanssa edes pientä flirttiä koko ajan, että silmäpeli on ollut, että ollaan vaihdettu tosi intohimoisia katseita aina välillä. Ja mä sit tossa viime viikolla niin keräsin rohkeutta ja pyysin sitä elokuvia mun kanssa, että mennään johonkin tosi romanttiseen komediaa kaksisteen. Ja jälkeenpäin voisi ehkä mennä syömään johonkin, jos on nälkä yöllä. Ja mä tosiaan toivon, että tästä jutusta nyt kehkeytyisi jotain, että mutta aika monta kertaa jätetty kylmäksi. Se on ollut aika kauheata joskus. Välillä tulee vähän semmoinen olo, että ihmiset välttelis mua tai etupäässä naiset, kun yrittää mennä puhumaan niiden kanssa, niin ne ei oikein halua ottaa mun kanssa mitään yhteyttä tai mitään. Et en mä ymmärrä, mistä riippuu. Et mä en ole lihava, mulla ei ole rillei, ei mulla aknea. Enkä mä omasta mielestäni muutenkaan mikään ihan turha toukohousu. Mun mielestä jotenkin ihmiset kattoo liian paljon noita vaatteita. Et tuntuu välillä siltä, että kundit, joilla on siisteimmät adidakset tai kiiltävimmät kävelykengät, niin saa aina kaikki tytöt. Et mullakin on nämä samat vaatteet melkein aina päällä. Et ei se riipu siitä, että mä haluaisin uusia vaatteita. Mulla ei vaan kerro, että kaikkia on varaa. Et ihmisten pitäisi tajua, että ei kaikilla ole varaa laittaa montaa kymppiä johonkin paitaa. Et ihmisten pitäisi mieluummin keskittyä siihen, mitä on niinku ihmisen niinku ulkokuoren sisällä, niinku tunteet ja se ihminen, mikä siellä asuu ja pitää majaa. No, olisihan se nyt pitänyt arvata silleen, mutta voi luulin, että tää olisi tullut. Et toiminut, mutta ei tässä nyt oikein. Mulla on tosi vaikea nyt tilittää tässä tunteet. Mulla mä voin sanoa vaan, että mulla on niinku tosi kälyinen olo tästä. Mulla ei jäänyt tosta ihmisestä kohtaamisesta mitään käteen. Ei ole mitään, mitä näyttää nyt. Mä en nyt ymmärrä, miksi musta piti tää dokumentti tehdä. Tää tuntuu välillä niin kauhean tarpomiselta vastasateessa ja kauhean ylämäki koko ajan jatkuu mun elämässä. Tästä ei näytä tulla mitään tolkkuu. Viime yönä mä taas itki itseni uneen. Ties kuinka monessa kerta sekin oli. Tuntuu vaan siltä, että kaikki olisi turhaa tällä hetkellä. Mä en oikein jaksaisi enää tätä elämää. Mun itse tuntuu ton viimeisen kolauksen jälkeen niin nollilla, että tää on vähän epistä, että kukaan ei musta tuntuu, että kukaan ei halua ymmärtää mua tai edes yritä ymmärtää mua. Et mä joudun nyt vaan rakentamaan tällaista suojamuuria itteni ympärille ja odottaa, kunnes se oikea tulee ja murtaa sen isolla sydämellään. Voi kun olisin lintu, kuin feenikslintu konsanaan lentäisin pois murheessani korkealle taivaalle. Mutta olen vaan tämmönen persuksiin ammuttu karhu, jolla on tukuttain ongelmia ja jonka on rohkeasti vain sinniteltävä huomiseen.